Hieno juttu. Ai niin, totta. Ai jaa. No joo, niin kuulemma. Oho. Niin varmaan. Kuulostaa hyvältä. Terveisiä Hannalle. Kiitos avusta. Voitko uudelleen? Se ei käy. Ehkä. Voinko auttaa? Näin ole hyvä. Onko sinulla? Millainen? Jossa? Minun täytyy. Minä olen. Minulla on. Minulla ei ole. Meillä on. Meillä ei ole. Haluta. Tarvita. Saada. Auttaa. Pitää. Rakastaa. Tarkoittaa. Sinun orsun. Hetki, hetkinen. Meidän. Oma. Sää, ilmä. Sataa kaatamalla. On tuulista. Aurinko paistaa. On aurinkoista. On pilvistä. On puolipilvistä. On sumuista. On sateista. Sataa räntää. Sataa lunta. On myrsky. On ukkonen. Helle. Pakkasta. Aste. Puoli. Jo. Ei vielä. Vasta. Vielä. Kohta. Tänään. Myöhemmin. Seuraavaa, ensi. Kerta. Tammikuu. Helmikuu. Maaliskuu. Huhtikuu. Toukokuu. Kesäkuu. Heinäkuu. Elokuu. Syyskuu. Lokakuu. Marraskuu. Joulukuu. Kevät. Kesä. Syksy. Talvi. Aamu. Aamupäivä. Päivä. Iltapäivä. Yö. Aamuyö. Syntymäpäivä. Perhe. Suku. Isovanhemmat. Vanhemmat. Isoäiti, mummi, isoisä, vaari, äiti. Isä. Sisko, sisar. Veli. Pikkusisko. Isoveli. Pikkuveli. Isosisko. Siskopuoli. Velipuoli. Äitipuoli. Isäpuoli. Sisarus. Tytär. Poika. Lapsi. Vauva. Lapsenlapsi. Eno, setä. Serkku. Täti. Ystävä. Puoliso. Vaimo. Mies. Kumppani. Tyttöystävä. Poikaystävä. Uusperhe. Lemmikki. Naimisissa. Kihloissa. Sinkku. Eronnut. Leski. Kanssa. Kaunis. Nätti. Hyvännäköinen. Komea. Söpö, suloinen. Hoikka. Tukeva. Pitkä. Lyhyt. Kalju. Tukka, hiukset. Silmät. Silmälasit. Viikset. Parta. Musta tukka. Kihara. Suoraa. Vaalea. Ystävällinen. Epäystävällinen. Rauhallinen. Hiljainen. Puhelias. Illoinen. Vihainen. Onnellinen. Ujo. Valkoinen. Musta. Punainen. Sininen. Keltainen. Ruskea. Harmaa. Vihreä.
oranssi, pinkki, violetti, liila, beige, tummanpunainen, tummansininen, vaaleansininen, vaaleanpunainen, olla töissä, lähteä töihin, työpaikka, etsiä töitä, töissä, työtön, opiskelija, eläkkeellä, bussikuski, ilmoittautua, aikuisopisto, toimisto, kurssisihteeri, taso, alkaa, ilmoittautuminen, henkilötiedot, lomake, opiskelija-asunto, muuttaa, hyvä, huono, tosi, todella, aika, kuuma, kylmä, lämmin, viileä, valoisa, vaalea, pimeä, tumma, vaikea, helppo, mukava, kiva, sama, samanlainen, uusi, vanha, nopea, hidas, paljon, vähän, valmis, ulkona, täällä, tässä, tuolla, siellä, ruma, kamala, söpö, vain, vaan, valitettavasti, rauhassa, niin, siis, että, kin, myös, yhtä hyvin kuin, toinen, tehty, vaatekauppa, farkkutakki, katsella, koko, kassi, teepaita, paita, villapusero, pusero, takki, housut, farkut, hame, mekko, shortsit, puku, uimapuku, uimahousut, sukat, kengät, saappaat, lenkkarit, alusvaatteet, rintaliivit, alushousut, aluspaita, huivi, pipo, käsineet, solmio, vyö, kaulaliina, sateenvarjo, soittaa, videopuhelu, kertoa, sähköpostitse, nukkua, nauttia, tarkistaa, voida, etsiä, kauppa, pyörä, kaupunki, talo, kerros, huone, keittiö, lasku, invoice, pari, a couple. kiitos paljon.